Tässä on Ansula Margaritaksen uima-allas. Väkeä on tänään tiistain päivänä aika vähän, mutta ja tuulee josta syystä. Täällä ei niin hyvin viihdytä, mutta altaat näyttävät ihan aivan siisteiltä. Ja takana iso hotellikompleksi, josta näkee tämän massiivisuuden täällä parhaimmillaan. Aamiaisella tai päivällisellä tai lounaalla on yli 1000 ihmistä. Sen voi arvata ja kokeakin, miltä se tuntuu.